Täysistunto alkaa. Nimenhuudon sijasta merkitään läsnä oleviksi ne edustajat, jotka osallistuivat edelliseen täysistuntoon. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on hallintovaliokunnan mietintö 1/2015. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu alkaa, edustaja Kiviranta. Arvoisa puhemies, käsittelyssä on eduskunnan ensimmäinen mietintö tällä alkaneella vaalikaudella. Hallituksen esitys ei sisällöllisesti ole erityisen haastava. Siinä ehdotetaan muutettavaksi ulkomaalaislain 36 pykälää, jossa säädetään oleskeluluvan myöntämisen yleisistä edellytyksistä. Vielä tällä hetkellä on voimassa ulkomaalaislain 36 pykälän 1 momenttiin vuodesta 2007 sisältynyt virke, jonka mukaan kansanterveyden vaarantaminen ei estä jatkoluvan myöntämistä, jos luvan myöntämisen edellytykset ovat muutoin olemassa. Kyseinen virke, joka siis sisältyy vielä voimassa olevaan lakiin, on pudonnut viime vaalikauden lopulla lainkohtaa uudistettaessa epähuomiossa pois lakiehdotuksesta. Tämä tarkoittamaton muutos on nyt tulossa voimaan lailla 507/2015 aivan lähiaikoina, tarkemmin sanottuna runsaan viikon päästä 1.6.2015. Kysymys on siis lakiin syntymässä olevan puhtaasti teknisen virheen korjaamisesta. On toivottavaa ja suotavaa, että eduskunta omalta osaltaan hyväksymällä käsiteltävänä olevan lakiehdotuksen pitää huolta siitä, että oikeusjärjestys on siinä muodossa kuin on tarkoitettu. Hallintovaliokunta on kuullut esityksen johdosta asiantuntijoita, käynyt keskustelun ja päättänyt yksimielisesti puoltaa hallituksen esityksen hyväksymistä muuttamattomana. Edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, haluan kiittää valiokuntaa ja valiokunnan puheenjohtajaa tästä mietinnöstä, vaikkakin tämä oli tietysti vähän tämmöinen enemmän teknisempi asia, niin on tässä tietysti varmasti jotain symboliikkaa. Herää kysymys, että alkaako tässä nyt uusi aika verrattuna edelliseen kauteen. Itse istuin hallintovaliokunnassa koko viime eduskuntakauden ja kyllä minulle jäi se muistikuva, että kovasti aina vääntöä ja eri näkökulmia liittyy tähän sekä maahanmuuttopolitiikkaan, että erityisesti silloin, kun ulkomaalaislakia käsiteltiin. Kovin usein joudumme äänestämään, kovin usein joudumme tässä salissa äänestämään. Nyt tässä tietysti herää kysymys, että alkaako tässä nyt uusi aika, jossa näitä maahanmuutto- ja ulkomaalaisasioita voidaan täällä eduskunnassa käsitellä entistä yksituumaisemmin. Ja kun katson nyt niitä työryhmälinjauksia, joita hallitusneuvotteluista on julkistettu, niin voin todeta, että erityisesti perussuomalaiset ovat kyllä ennätysnopeasti maltillistaneet kantoja näissä maahanmuutto-ulkomaalaiskysymyksissä. Ja voisinkin tässä nyt perjantai-ratoksi kysyä, että onko oletukseni oikea, että etenkin jos ja kun näyttää siltä, että näihin maahanmuuttoasioissa Suomen linja kaikessa olennaisessa jatkuu ennallaan, niin kysynkin nyt erityisesti paikalla olevilta perussuomalaisilta, että onko oletukseni oikea, että jatkossa näitä maahanmuutto-ulkomaalaisasioita voidaan käsitellä tässä salissa entistä yksimielisemmin? Edustaja Tolppanen. Arvoisa puheenjohtaja, edustaja Lindtmanille täytyy sanoa, että se riippuu tietysti hirveän paljon siitä, että mikä tulee olemaan teidän katsantokantanne, jos otatte asioita laajasti käsiteltäväksi ja katsotte asioita monelta kantilta. Niin varmaankin me löydämme yhteisiä teitä, se on varmasti, ja siihen tässä niin kuin pyritään, että me olisimme yhtä mieltä asioista, me näkisimme maahanmuuttoasioissa ne inhimilliset asiat, mitä siinä täytyy ottaa huomioon,
mutta että me uskallamme myöskin puhua sellaisista asioista, jotka tähän saakka tuntuvat siltä, että ovat olleet kiellettyjä asioita. Jotta voimme keskustella asioista, niin sehän edellyttää sitä, että me teemme hyvää yhteistyötä ihan alusta saakka. Toivottavasti, olipa siellä hallituksessa loppujen lopuksi keitä tahansa, niin oppositio ja hallitus pystyy tekemään samaa työtä ja kulkemaan samaa latua eteenpäin. Pystymme ottamaan huomioon muun muassa sellaisia asioita, mitä tähän saakka ei ole keskusteltu, kuten pakolaisstatuksella esimerkiksi Suomeen tuleva henkilön ammattitaidon hyväksyminen ja myöntäminen. Tällä hetkellähän me olemme maa, jolla on varaa jättää esimerkiksi lääkärin koulutuksen saaneen ihmisen ammattitaito rajan toiselle puolelle. Nämä ovat niitä asioita, mistä on hyvä keskustella. On hyvä puhua siitä, että minkälainen maahanmuuttopolitiikka on hyvä politiikkaa, minkälainen on hyvä Suomelle ja minkälainen on hyvä niille maahanmuuttajille, jotka tulevat tänne. Otamme tietysti luonnollisesti huomioon sen, että minkälaisista oloista ihmiset tulevat ja mitä he ovat tehneet, että mielelläni tarjoan kyllä kättä ja yhteistyötä tästä myöskin tämän. Edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, huomaan kyllä, että jonkinnäköistä muutosta tässä on tapahtunut. Otin asian esiin ehkä senkin vuoksi, kun ennen vaaleja käytiin keskustelua tästä asiasta, kun luin tämän perussuomalaisten maahanmuuttopoliittisen ohjelman, niin tietysti jonkun verran herätti huolta, että muuttuuko Suomen linja nyt olennaisesti, ja voiko sanoa, että ja heräsi kysymys, että käykö tässä nyt niin, että Suomen rajat laitetaan kokonaan kiinni. Tällaisikin puheenvuoroja aika paljon esitettiin perussuomalaisten rivistä. Mutta todella, kun nyt luen tämän hallitusneuvottelijoiden työryhmälinjauksen, hallitusneuvottelijoiden siellä olevien puolueiden yhteistä maahanmuuttopolitiikasta, niin huomaan todella, että juurikaan näitä asioita ei tähän linjaukseen ole tullut. Kiintiöpakolaisten määrä pysyy ennallaan, rajat pysyy auki, Suomi osallistuu kansainväliseen taakanjakoon, joten oletaan kyllä, että tämä Tolppasen puheenvuoro tarkoittaa sitä, että jatkossa näitä asioita voidaan käsitellä entistä yksituumaisemmin. Ja täytyy kyllä perussuomalaisia kiittää tässä vaiheessa, vaikka takinkääntö on ollut nopea, niin se on kuitenkin tapahtunut oikeissa asioissa. Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, tämä maahanmuutto- ja ulkomaalaispolitiikka on tosi tärkeä osa ja sen vastuullinen hyvä hoitaminen on tärkeä osa meidän kansallista menestystä. Haluaisin liittyä niiden joukkoon, jotka antavat tunnustusta puhemies Sipilän vetämien hallitusneuvottelujen tähän asti sille tulokselle. On aidosti erittäin arvokas asia, jos näin vaikeasta kokonaista voidaan saavuttaa niin merkittävä ja kohtuullisen hyvä yhteisymmärrys kuin mikä näissä hallitusneuvotteluissa on nyt tapahtunut. Kun maahanmuuttoasiat on ollut suuren, paitsi mielenkiinnon, niin myös suurten intohimojen kohteena, niin on selvää, että jos hallituksella on näin järkevä linja kuin mitä nyt tähän mennessä on kerrottu, niin uskon, että sitä varmasti voidaan tulevassa oppositiossakin tukea ja se antaa edellytykset tehdä kohtuullisen hyvää tasapainosta ja myös kansalaisten hyväksymää maahanmuutto- ja ulkomaalaispolitiikkaa. Tämä yksimielisyys, joka tänään on nähty tässä valiokunnan mietinnössä, toivottavasti lupaa hyvää myös jatkoa. Edustaja Aalto. Arvoisa puhemies, yhdyn tähän edustaja Lindtmanin kysymykseen ja hieman vielä konkretisoin sitä. Kenties salissa olevat perussuomalaiset voivat vastata vielä siihen tarkempaan kysymykseen. Onko koko nuiva vaalimanifesti ja perussuomalaisten maahanmuuttopoliittinen ohjelma, kiitos Juha Sipilän johtaminen hallitusneuvotteluiden, heitettynyt romukoppaan? Edustaja Tolppanen. Arvoisa puhemies, mielenkiinnolla kuuntelen tässä. Huomaan, että oppositio tietää todella hyvin hallitusneuvottelut ja tietää sen, mitä siellä on neuvoteltu. Täytyy sanoa niin, että tai ne, jotka eivät ole neuvottelemassa, niin tietävät todella hyvin. Täytyy sanoa, että me emme kyllä tiedä ihan noin hyvin kaikkia asioita, mitä sieltä tulee, mutta olen ymmärtänyt, että hallitusneuvottelut ovat edenneet todella hyvin ja olen hyvin luottavainen siihen, että maahan saadaan toimintakykyinen hallitus ja saadaan varmasti huomattavasti ripeämmässä tahdissa kuin viime vuonna, jolloin te olitte siellä neuvottelemassa. Olen ymmärtänyt, että siellä on aikamoinen konsensus tällä hetkellä menossa monista asioista. Se, mitä nuiva manifesti itse en sitä tunne, niin minulla oli todellakin yllättävää tämä tieto, että se on ollut jopa hallitusneuvotteluissa. Tämähän on niin suorastaan uutinen, jos näin on ollut, mutta en voi ottaa asiaan kantaa, koska en ole ollut
en ole ollut tässä asiassa mukana. Mutta jos mennään ihan siihen, että mistä tällä hetkellä nyt keskustellaan, eli kansanterveyden vaarantaminen, niin tässä nyt oli tosiaankin kysymys tämmöisestä teknisluontoisesta korjauksesta lainsäädäntöön. Ja tässä yhteydessä sanon sen, että mä toivoisin, että tämä eduskunta, joka nyt sitten aloittaa todenteolla työnsä, ja valiokunnat kiinnittäisivät huomiota siihen, että lainsäädäntömme olisi sellaista, mikä on helposti tulkittavaa. Että sinne ei jäisi niitä tulkinnanvaraisuuksia, koska mitä selkeämpi lainsäädäntö on, sen selkeämmin voidaan esimerkiksi tuomioistuimissa tehdä päätökset, ja sitä vähemmän tarvitaan erilaisia valitusteitä. Valitustiet ovat pitkiä, maksavat paljon, ne maksavat koko yhteiskunnalle paljon. Mutta jos me jatkamme samaa, mitä viime kaudella tehtiin, että teemme pelkkiä puitelakeja, joiden sisältö sitten haetaan varsinaisissa istunnoissa, tuomioistuimissa, ei siis täällä, niin olemme aika tuommoisessa vellovassa suossa. Toivotaan, että me pystymme hyvään yhteistyöhön kaikki. Edustaja Vähämäki. Kunnioitettu puhemies, nyt kun tässä on näitä takinkääntösyytöksiä kuunneltu, niin kyllä minua vähän ihmetyttää se, että miten voi olla, että samaan aikaan kun syytetään takinkäännöstä, sitten myöskin tulevaa hallitusta syytetään siitä, että tämä maahanmuutto- ja kotouttamispolitiikan linja, tämä tulee koventumaan huomattavasti. Eihän nämä ole täysin päinvastaisia syytöksiä. Ihmettelen, että kuinka näitä voidaan samaan aikaan tehdä. Ja mikä sitten tulee taas näihin maahanmuuton kustannuksiin, on hyvä, että ne tullaan selvittämään tulevalla kaudella, nähdään, että mikä se todellinen kustannus on Suomelle maahanmuutosta. Sitten jotkun edustajat, taisi olla edustaja Haaglund, joka on A-studiossa, sanoi, että maahanmuuton tuleekin maksaa ja sen pitää maksaa, mutta sitten taas toisaalta niitä kustannuksia ei hänen mielestään saa selvittää, että on tässäkin ihmeellisiä näkökantoja. Joitakin selvityksiä maahanmuuton kustannuksista on tehty, se on hyvä, ja hyvä, että tullaan tekemään jatkossa myös, että saadaan selville nämä todelliset kustannukset, hyödyt ja haitat. Kiitos. Edustaja Gustafsson. Kiitos, puhemies. Tämä on mielenkiintoinen keskustelu. Nyt hetken ajan mietin, että onko oikea paikka puhua nyt, vai sitten, kun hallitusohjelma tulee salin käsittelyyn. Mutta edustaja Lindman on oikeassa. Perussuomalaiset tekivät takin käännön, joka on historiallisen nopea. Mä olen selvittämässä itselleni, miten tehdään ehdotus Guinnessin ennätysten kirjaan maailman nopeammasta takin käännöksestä. Ja tulen kertomaan tämän asian ja aikataulun ja tilanteen sitten varsinaisessa hallituksen ohjelmatiedonantokeskustelussa. Ja kenen nimiin tämä siis takinkäännöksen nopeus pannaan? Pannaanko se Soinin vai edustaja Tolppasen? Sekin varmaan selviää tässä vielä. Edustaja Lindman. Niin. Arvoisa puhemies, ensinnäkin täytyy todeta tyydytyksellä se edustaja Tolppasen huomio, että kun itse en nyt näissä hallitusneuvotteluissa siellä ole, mutta sain tässä arvokasta tietoa, että Tolppanen totesi, että siellä on monissa asioissa konsensus. Ja nyt kun olen ymmärtänyt, että erityisesti talous- ja verolinjaukset ovat siellä päällimmäisenä, niin on tietysti hyvä tieto siitä, että neuvottelut etenee, että tästä on konsensus löytynyt. Mutta mitä tulee tähän syytöksiin, en tiedä nyt, ymmärsikö edustaja Vähämäki väärin. En syyttänyt teitä takinkäännöstä, minä kiitin teitä takinkäännöstä. Kun täällä esimerkiksi teidän maahanmuutto-ohjelmassa todettiin, että tällaista monikulttuurisuuden keinotekoista pönkittämistä, se pitää laittaa kuriin ja virkakuntaa karsia, niin tässä työryhmälinjauksessa hallitusneuvottelussa todetaan, että kannustamme eri yhteiskunnallisia toimijoita lisäämään kantasuomalaisten ja maahanmuuttajayhteyksiä. Tämäkin on aivan erinomainen linjaus, ja täytyy todeta, että se arvio, mikä oli tämä keskustelu alussa, että jatkossa näitä maahanmuuttoja ja ulkomaalaisasioita mahdollisesti voidaan tässä salissa
käsitellä entistä suuremmalla yksimielisyydellä, niin näyttää siltä, että se arvio on oikea. Ja ei tästä kuulu syytös, vaan erityinen kiitos tästä kuuluu perussuomalaisille, jotka ovat välittömästi vaalien jälkeen tarkistaneet kantoja näissä asioissa. Se on aito kiitoksen paikka. Edustaja Razmyar. Arvoisa puhemies, kiitän myös omalta osaltani edustaja Lindtmanin puheenvuoroa ja tarkemmat korvat varmasti kuulee myöskin perussuomalaisissa, että tarjoamme yhteistyön kättä, koska nämä on sellaisia asioita, jotka koskettaa meitä kaikkia, niin kaikkia suomalaisia. Siihen kuuluu myöskin maahanmuuttajat, jotka ovat yhtä lailla osa suomalaista yhteiskuntaa. Mutta aikaa kun ei ole mennyt kovin kauan, puhutaan muutamasta viikosta, niin ei voi olla kuitenkaan muistelematta tätä vaalikampanjaa, jota perussuomalaiset omalta osaltaan kävi niin TV-mainoksensa kautta kuin oman maahanmuuttopoliittisen ohjelman kautta. Meillä on todella tärkeää, että linja on sellainen tulevaisuudessa, että myöskään toimeentulotuen varassa olevia maahanmuuttajia ei sijoiteta ympäri Suomea ja lopetetaan puhe tämmöisestä kohesion rikkomisesta, koska siinä kyllä Suomi ei mene yhtään eteenpäin. Päinvastoin se on ikävää vastakkainasettelua. Eli yhtä lailla yhdyn edustaja Lindtmanin puheenvuoron siitä, että kiitos, että hallitusneuvotteluissa toivon mukaan tulee semmoisia ratkaisuja, jotka parantaa suomalaista yhteiskuntaa eikä aseta tätä vastakkainasettelua. Ja kiitos siitä erityisesti perussuomalaisille. Odotamme tiivistä yhteistyötä näissä asioissa. Edustaja Tolppanen. Kiitos, arvoisa puhemies. Näin olen todellakin ymmärtänyt, että veroasioissa on päästy aika lailla yhteisymmärrykseen. Sehän jo aika alkumetreillä kerrottiin, että verokanta ei tässä maassa muutu. Ja sehän on ihan selkeää Suomea. Siinä olemme kaikki samaa mieltä. Se sitten, mitä sisällä tapahtuu, niin se on eri asia. Ne tapahtuvat erilaisissa huoneissa, eri ovien takana. Siellä ovat neuvottelijat, siellä ovat ammattitaitoiset neuvottelijat ja hyvät neuvottelijat eri puolueista, jotka siellä tällä hetkellä ovat neuvottelemassa ja varmastikin pääsenevät niistä jonkinlaiseen lopputulokseen, koska ei hallitusta maahan saada, jos ei lopputulosta tule, että näinhän se on. Mutta nyt vaikuttaa todellakin hyvältä, että tähän maahan saadaan hallitus ja saadaan hallitus ripeässä tahdissa, jotta eduskunta pääsee tekemään työtään. Maahanmuutto ja takinkääntö, niin minusta on hyvä asia, jos meillä on takki kääntynyt, koska tämän käännöksen mukana nyt vihdoinkin selvitetään maahanmuuttokustannukset. Tähän saakkahan näiden kustannusten selvittäminen on ollut täysin mahdotonta. Ja sen on estänyt meidän lainsäädäntö. Me emme pysty selvittämään esimerkiksi harkinnanvaraisia sosiaalitukia millään tavalla, koska meidän lainsäädäntömme estää sen. Me emme pysty määrittelemään sitä, että kenelle on maksettu, mitä on maksettu, milloin on maksettu ja miksi on maksettu. Ja nyt, jos olemme yhteisesti sopineet, niin kuin olemme sen, että nämä kustannukset selvitetään, niin sen jälkeen jokainen voi ihan tykönänsä katsoa, että mitkä ovat todelliset kustannukset ja mihinkä meidän rahkeemme riittävät, mihin tämän maan työtä tekevän kansan veromarkat riittävät, kuinka pitkälle voidaan mennä. Sehän on se kaiken A ja O. Tehdäänpä sitä tai tätä, niin täytyy tietää, kuinka paljon on resursseja käyttää siihen. Koska se on se vanha totuus, että kakkua ei voi yhtä aikaa säästää ja syödä. Ei vaan voi. Jompikumpi täytyy tehdä, mutta ensin täytyy päättää, kumpi tehdään. Asian käsittely keskeytetään. Täysistunto keskeytetään. Ja istuntoa jatketaan kello 15.
täysistunto jatkuu. Käsittelyssä on siis hallituksen esitys eduskunnalle laiksi ulkomaalaislain 36 pykälän muuttamisesta. Ensimmäisen käsittelyn keskustelu jatkuu. Seuraava puheenvuoro on edustaja Yanar. Arvoisa puhemies, aiemmin tässä salissa käytiin keskustelua maahanmuutosta ja maahanmuuttopolitiikasta. Musta on ikävää katsoa sivusta maahanmuuttajataustaisena kansanedustajana, kun maahanmuutosta puhutaan kustannuksena. Puhutaan jälleen me-te kaltaista retoriikkaa ja puhutaan vastakkainasettelusta jälleen kerran. Mä kaipaisin tähän keskusteluun leimaamisen sijaan lisää ehdotuksia siitä tai siihen, kuinka me saadaan ihmisiä mukaan tähän yhteiskuntaan, kuinka voidaan parantaa esimerkiksi meidän kotouttamistoimia ja aitoa keskustelua siitä, kuinka me voidaan yhdessä rakentaa tätä maata. Ja mä uskon, että me pystytään siihen. Peräänkuuluttaisin parempaa maahanmuuttopoliittista keskustelua. Kiitos. Kiitos. Seuraava puhuja, edustaja Vähämäki. Poissa. Seuraava, edustaja Adlercreutz. Ärade talman. Det som diskuteras här idag är en helt praktisk åtgärd som inte borde föranleda diskussion. Och det gläder mig att vi verkar ha lyckats vända ett blad och gå vidare. Och att Hall House manifest kan begravas. Det att ledamot Tolppanen inte känner till manifestet är onekligen intressant. Kun jatkossa keskustelemme maahanmuutosta ja erityisesti pakolaisuudesta on muistettava, että inhimillisyys on kaksisuuntainen tie. Apua saadaan ja apua annetaan. Mekin olemme olleet vastaanottavan osapuolena avun tarpeessa ja saatamme sitä olla joskus tulevaisuudessakin. Ei meidän sotalastemme terveyttä tiedusteltu, kun saapuvat laivalla Tukholmaan, tai kuten isäni teki, junalla Lapin kautta rajan yli. Eikä meidän nytkään tule valikoida terveet pinon päältä, jos hätää kärsivät ihmiset tarvitsevat suojaa. Ihmisten luokittelemisella kunnon, rodun tai hyödyllisyyden mukaan eri kategorioihin on synkkä historia jo muutenkin. Meillä on suuria taloudellisia haasteita tällä hetkellä, sitä ei kukaan kiellä. Asiat pitää kuitenkin asettaa oikeisiin mittasuhteisiin. Meillä on varaa ja velvollisuus auttaa. Keskustelu, jota tänään tässä käymme, koskee pientä siivua maahanmuuttokysymyksestä. Maahanmuuttoon liittyy välisesti monta muuta asiaa, joita toivon, että tuleva hallitus saa vietyä päätökseen. Yksi näistä on kysymys niin sanottujen paperittomien terveydenhoidosta. Asia, johon on pikaisesti saatava ratkaisu, kunhan uusi hallitus aloittaa työnsä. Tämä saadaan varmaan nopeasti eteenpäin nyt, kun nuiva manifesti on kuopattu. Paperittomien terveydenhoito on asia, jolla on vaikutusta kansanterveyteen ja johon meitä velvoittaa paitsi inhimillisyys, myös kansainväliset sopimukset. Ärade talman, när någon i nöd knackar på vår dörr ska vi öppna den. Det är vår plikt och det har vi råd med. Kiitos, tack. Seuraava puheenvuoro, edustaja Huhtasaari. Arvoisa puhemies, meillä tässä kohdassa pykälässä, mitä juuri nyt käsittelemme, niin Antti Lindman oli huolissaan siitä, että perussuomalaiset olisivat kääntäneet takkia. Ajattelin rauhoitella Anttia ja sanoa, että emme suinkaan ole kääntäneet takkia. Olemme edelleen ihan samaa mieltä kaikista asioista ja jos olisimme saaneet yksin päättää, niin perussuomalaisten maahanmuutto-ohjelma olisi otettu sellaisenaan. Mutta Antille tiedoksi, että demokratiassa kun on kolme puoluetta, niin siinä tehdään niitä kompromisseja ja joku saa jonkun läpi ja joku toinen saa jonkun läpi. Ja olen iloinen, että meidän ohjelmiamme on luettu ja toivottavasti niistä otamme mahdollisimman paljon myöhemminkin käyttöön ja pala kerrallaan muutetaan maailmaa. Kiitos. Ja seuraava puhuja, edustaja Kurvinen. Arvoisa puhemies, olin itse hallintovaliokunnassa käsittelemässä tätä yhden ulkomaalaislain pykälän, tämän ulkomaalaislain 36 pykälän muuttamista ja tässä on ehkä keskustelun aikana tullut sellainen väärä käsitys, kun on kuunnellut puheenvuoroja varsinkin sosiaalidemokraateilta ja perussuomalaisilta, että tämä olisi nyt jotenkin radikaali muutos tai iso uudistus. Tämähän oli tekninen korjaus
virhe tapahtunut lainsäädäntötyössä. Tietysti pitäisi miettiä, että miten tällaiset virheet voitaisiin jatkossa välttää. Itse asiaan voisi todeta sen, että asiantuntijakuulemisten perusteella edelleenkin harkinnanvaraa jää siinä, että miten tämä kansanterveysasia otetaan huomioon, jos vaikkapa leviää maailmanlaajuinen epidemia, maailmanlaajuinen joku vaarallinen uusi tauti on liikkeellä ja se vaatii toimenpiteitä meidän ulkomaalaishallinnossa. Mä kuitenkin toivoisin, että otettaisiin tähän laajempaan maahanmuuttopolitiikkaan kantaa vasta sen jälkeen, kun nuo Smolnan neuvottelut on saatu valmiiksi ja meillä on maassa toimintakykyinen poliittinen hallitus ja sitten voivat opposition edustajat lähteä kannattamaan tai kritisoimaan sitä uuden hallituksen ulkomaalaispolitiikkaa. Kiitos. Seuraava puhuja on edustaja Joona Räsänen. Arvoisa puhemies, tässä keskustelussa, kun keskustelemme tästä ulkomaalaislain 36 pykälän muuttamisesta, niin edustaja Kurvinen pyysi, että puhuisimme vasta laajemmin maahanmuuttopolitiikasta, kun tänne maahan on saattu toimintakykyinen hallitus, mutta on ehkä hyvä puhua tässäkin yhteydessä laajemmin maahanmuuttopolitiikasta, kun jo hallitusneuvotteluista näitä työryhmien muistioita esimerkiksi koskien maahanmuuttoa on jo julkaistu. Tässä aikaisemmin keskustelussa keskusteltiin siitä, että onko kenties jokin puolue vaihtanut linjaansa vaalien jälkeen suhteessa aikaisempaan. Ja on minusta ihan rehellistä todeta, että todella perussuomalaisten maahanmuuttopoliittisessa ohjelmassa ennen vaaleja todettiin, että monikulttuurisuus tai maahanmuutto eivät ole sellaisia asioita lähtökohtaisesti, mitä Suomen pitäisi tavoitella. Ja nyt kuitenkin tulevan hallituksen maahanmuuttopoliittisessa paperissa, minkä työryhmä todella julkaisi, niin todetaan kuitenkin yksiselitteisesti, että maahanmuuttajat vahvistavat Suomen innovaatiokykyä ja osaamista tuomalla oman kulttuurinsa osaksi Suomen kulttuuria ja myös suhtaudutaan hyvinkin positiivisesti työperäiseen maahanmuuttoon. Että siinä mielessä kiittelen nyt perussuomalaisia, että olette tulleet ainakin osana sitten hallitusta oikealle linjalle, jos ette vielä kuitenkaan puolueena ole muuttaneet linjansa, niin edustatte kuitenkin tässä sitten käsittääkseni hallituksen linjaa tulevaisuudessa. Mun väittäminen on ehkä joidenkin mielestä hieman sitten jotain toista puhetta. Kiitoksia. Kiitos. Edustaja Aalto. Arvoisa puhemies, salissa käytiin jo äsken keskusteluita siitä, että hallitus on aina kompromisseja. Toki näin. Perussuomalaisilla muun muassa nuiva vaalimanifesti ja perussuomalaiset oma maahanmuuttopoliittinen ohjelma oli vaihdon välineitä. Perussuomalaiset heitti nuivan maalimanifestin sekavan maahanmuutto-ohjelman roskakoriin, jotta saivat jotain muuta tilalle. Totta kai näin. Mutta tässä edustaja Tolppanen aikaisemmin ja muutenkin perussuomalaiset on paukutellut henkseleitä, että nyt saavutettiin historiallisesti jotain uutta. Maahanmuuton kustannukset se lasketaan. Nyt salissa on jonkun verran vielä perussuomalaisia. Voisitteko kertoa, että onko kysymys vain kustannuksista, kun jokainen maahanmuuttaja myös kuluttaja, veronmaksaja, onko tämä tulopuoli tässä kenties myöhemminkin mukana? Miten ylipäätään maahanmuuton kustannuksia voidaan kokonaisuudessaan laskea? Kuka ylipäätään on maahanmuuttaja? Ylipäätään voitteko hieman avata tätä laskentapohjaa? Seuraavana edustaja Ruoho. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tuossa edustaja Özanin kaipasi maahanmuuttokeskusteluun semmoista yhteistä näkökulmaa ja sitä toiseuttamisen lopettamista. Mä haluaisin kertoa teille ilosanomaa, hyvät edustajatoverit, siitä, että moni maahanmuuttaja jakaa meidän perussuomalaisten kanssa yhteisiä mielipiteitä ja ajatuksia esimerkiksi mikro- ja pk-yrittäjyyden helpottamisesta. Ja tiedän senkin myös, että meitä on moni maahanmuuttaja myös äänestänyt vaaleissa. Ja itse olen tuore uusi kansanedustaja ja enkä koe ollenkaan kääntäneeni takkia missään vaiheessa. Kiitos. Edustaja Niikko. Joo, arvoisa puhemies. Edustaja Aalto, täytyy nyt korjata vähän sen verran tätä tulkintaa. Se ei perussuomalaisten virallisessa vaaliohjelmassa ole mitään nuivaa vaalimanifestia, vaan se on ollut viime eduskuntavaalien aikaista joidenkin kansanedustajaehdokkaiden oma ohjelma, jota he tahtovat tuomaan. Toki meillä oli maahanmuutto-ohjelma, on edelleenkin, ja me ajamme sitä ponnekkaasti, ja toivon mukaan tällä kertaa hallituksesta käsin. Emme ole hylännyt niitä meidän tavoitteita, ja mielestäni siellä on erittäin hyviä ja perusteltuja tavoitteita, niitä nyt ei lähde tässä avaamaan, mutta
Tämä keskusteluhan nyt lähti liikkeelle tästä ulkomaalaislain pykälästä, jossa oleskeluluvan jatkolupa ei huomioisi jatkossa sitä, onko tulijalla kansanterveyden vaarallinen sairaus vai ei. Itse en ymmärrä sitä, minkä tähden tällaista asiaa niin kuin ei saa kritisoida, että tämä poistetaan tämä pykälä, koska eduskunnan ensisijainen tehtävä on ilman muuta ajaa Suomen ja suomalaisten hyvinvointia etua ja harkita tarkkaan, mihin rahat käytetään. Sitä vartenhan me täällä istumme ja tässä tapauksessa toki emme haluaisi lisätä kustannuksia. Esimerkkinä Adler Krauts mainitsi tässä, että paperittoman sairaanhoito, joka tyrmättiin viime hallituskauden aikana, pitäisi ehdottomasti ottaa uudelleen käsittelyyn ja saada se laki voimaan, jotta paperittomatkin saisi täysin laajan terveydenhuollon. Ei tälle ole mitään perusteluita. Tämä keskustelu käyty jo viime hallituskauden aikana. Jokainen, joka Suomessa sairastaa vakavasti tai onnettomuuteen joutuu, oli papereita tai ei, niin hänet hoidetaan. Ei Suomessa ketään jätetä kadulle kuolemaan. Mutta eri asia on se, että onko meillä varaa hoitaa kaikkia tänne, jotka tekeytyvät laittomiksi sillä, että esimerkiksi vaikka viisumi vanhenee ja tullaan raja yli tänne ja sitten sen jälkeen välittömästi saataisiin kaikki se terveydenhuolto, mitä Suomen kansalainen saa, niin tämä on se keskustelu ydin, että onko meillä varaa ja missä määrin on järkevää käyttää meidän terveydenhuollon resursseja kaikkien maailmasta tänne tulevien hyväksi. Kiitos. Edustaja Kurvinen. Arvoisa puhemies, ihan edustaja Räsäselle haluan kommentoida lyhyesti, että tarkoitus ei ole ollut aikaisemmassa lainsäädäntötyössä muuttaa lakia, ei ole tarkoitus ollut muuttaa oikeustilaa, sitä, miten tähän asiaan suhtaudutaan. Virhe on tapahtunut ja se virhe korjattiin. Oikeustilaa ei ole muutettu nyt, eikä sitä ollut tarkoitus aiemminkaan muuttaa. Tämä ihan asian kirkastaaksemme. Kiitos. Ja edustaja Janar. Arvoisa puhemies, sanoisin edustaja Huhtasaarelle, että surullista, että ajatte edelleen teidän maahanmuutto-ohjelmaanne, joka on asiantuntijoiden mukaan perustuslain vastainen, ja tämä on ihan riippumaton näkemys, ja se on surullista, että haluatte vieläkin ajaa sitä eteenpäin. Hallitus tunnusteli ja julkaisi yhden A4:n ja siinä oli monia ympäripyöreitä kohtia. Katsotaan, mitä tämä maahanmuuttopoliittinen ohjelma tulee kokonaisuudessaan sisältämään tulevaisuudessa konkreettisesti. Ja silloin aion tarkastella tätä asiaa vielä yksityiskohtaisemmin. Mutta musta on surullista, että ajatte sellaista ohjelmaa, joka on perustuslain vastainen. Edustaja Aalto. Arvoisa puheenjohtaja, vastaan edustaja Niikon kysymyksiin paperittomien terveydenhuollosta. Pysytään ihan sitä asiassa, myös siinä Niikon toive toteutuu. Ensinnäkin kukaan ei ole estänyt kritisoimasta, sen takia me nimenomaan ollaan täällä näin. Se on hyvä, että kritisoit, mutta kukaan ei ole sitä estänytkään. Toinen asia, jos mietitään sitä, että jos meillä on ihminen, joka tarvitsee hoitoa hieman, eikö se ole kustannusten säästämistä, jos hänet hoidetaan alkuvaiheessa kunnolla, kun se, että annetaan ongelmien pitkittyä, se on aina paljon kalliimpaa ja monimutkaisempaa ja siinä menee myös enemmän rahaa. Jos ihminen joka tapauksessa on täällä jo, niin eikö se ole parempi, että säästetään rahaa, tuetaan kansanterveystyötä ja ylipäätään ei tule suurempia kustannuksia? Eikö paperittomien terveydenhuolto ole nimenomaan kustannusten säästöä samanmukaisesti? Ja seuraavaksi kansanedustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, tämä laki, ulkomaalaislain muutos, 36 pykälähän on luonteeltaan tekninen, niin kuin täällä on todettu, mutta ainakin itse halusin kuulla myös tämän jälkiosan keskustelua, koska tämä asiakokonaisuus liittyen ulkomaalaispolitiikkaan ja maahanmuuttoasiaan on tavattoman tärkeä. Se on aidosti iso osa meidän yhteiskunnan menestystä ja myös kansakunnan koossa pysymistä ja se, miten ulkomaalaiset otetaan vastaan, miten he sijoittautuvat Suomeen ja kuinka he kokevat olonsa täällä tervetulleeksi ja tasa-arvoiseksi yhteiskunnan kansalaisiksi, niin sillä on iso periaatteellinen merkitys. Tästä on 10 vuotta väännetty kättä ja luulenpa, että tämä taitaa olla 10 vuoden ajanjaksolla ensimmäinen ulkomaalaislain käsittely, joka voidaan tehdä yksimielisesti. Ja se on minusta hieno asia, kun edustaja Kurvinen sanoi, että ei saa vielä hallitusta kehua, kun ei ole varmaa, syntyykö se, ja pitää ottaa sitten vasta kantaa, kun koko ohjelma on tiedossa, niin
Kyllä mä sanoisin edustaja Kurvinen, että tässä aikaisemmalla kokemuksella, että nämä hallituksen kehut on niin harvinaisia, että ne kannattaa aina ottaa vastaan. Että se, että oppositiosta annetaan tunnustusta hallitusneuvottelijoille, niin sitä luulen, että ei tulla kovin usein tässä salissa kuulemaan eikä kokemaan, että tämä kannattaa nauttia koko rahalla. Ja meillä on syntynyt ilmeisestikin hyvin merkittävä uusi yhteisymmärrys siitä, miten maahanmuuttopolitiikkaa tehdään. Ei se täydellinen ole, ja siihen varmasti jää joitakin aukkokohtia, ja siinä on varmaan puutteita, ja jostakin asioista ollaan ehkä eri mieltäkin. Huomasin, että eri mieltä ehkä vielä ollaan siitä, mitä tämä pakolaispolitiikka täsmälleen ottaen tarkoittaa, koska siitähän tekstissä taisi lukea niin, että pakolaiskiintiö säilytetään vähintään viime vuosien tasolla. Ja nyt sitten, kun Facebook-maailmaa seuraa, niin ehdi huomata, että siinä näytti olevan kaksi eri tulkintaa, että onko se se vanha viime vuosien 750 vai onko tämä kiintiö se Syyrian tilanteen johdosta korotettu toista tuhatta henkeä. Mutta olisi nyt kumpi tahansa, niin se on pieni, ja siksi esittäisin, että tunnustetaan, että nyt 4 vuotta tästä ollaan aika lailla yhtä mieltä, ja minusta se on hieno asia. Edustaja Tavio. Arvoisa puhemies, ensinnäkin Heinoluomalle vielä selventäisin perussuomalaisten suulla, että ei nyt ole tietenkään ihme, että tämä kyseinen ulkomaalaislain lakimuutos menee yksimielisesti, koska tämä ei tosiaan muuta vallitsevaa oikeudentilaa, kuten keskustan edustaja Kurvinen tuossa lausui. Perussuomalaisena haluan myös sanoa, että kyllä me arvostamme ihmisoikeuksia, ne tietenkin kuuluvat Suomessa, Suomen järjestelmän puitteissa. Meidän tulee taata ne kaikille tasapuolisesti. Tämä nyt käsillä oleva ulkomaalaislain muutos, joka on tosiaan käsittelyssä siksi, että aikaisemmin tapahtunut pieni erehdys pieni virhe sitten tuossa lain kirjoitusprosessissa, niin tämä muutos ja tämän hyväksyminen ja tämän pitäminen laissa on ihan ymmärrettävää, koska käytännön tasolla tämä merkitsee sitä, että jos joku jo ensimmäisen oleskelulupansa tänne saanut hakisi jatkolupaa ja olisi siinä välissä jotenkin sairastunut, niin en minä ainakaan, vaikka maahanmuuttokriittinen olenkin ja näitä tarkastelen hyvin kriittisesti, niin en minä ainakaan voi sanoa, että siinä vaiheessa jonkun oleskelulupa tulisi evätä tämän sairastumisen vuoksi. Eli näin ollen niin myös perussuomalaiset katsovat, että tässä on tapahtunut tosiaan tämmöinen lainsäädännöllinen virhe, ja sen takia tämä esitys tuleekin hyväksyä. Edustaja Niikko. Niin, arvoisa puhemies, on se mielenkiintoista, että tämä ensimmäiset istunnot ovat alkaneet tällä teemalla. Tämä on nyt jo 3. tai 4. istunto, jossa puhutaan maahanmuutosta ja näistä myös paperittomista henkilöistä. Toivottavasti tästä nyt ei semmoinen kuva tuu, että perussuomalaiset on kaikkea maahanmuuttoa vastaan, jota me emme tietenkään ole. Me ymmärrämme, että siinä täytyy tehdä ero esimerkiksi vaikka sosiaalisen maahanmuuton kohdalla ja työperäisen maahanmuuton kohdalla. Vähemmälle huomiolle on kuitenkin jäänyt se, että enemmän meillä on varmasti ongelmia siinä, että tämä Euroopan vapaa liikkuvuus on johtanut siihen, että kun työvoima liikkuu Suomeen, niin työpaikat häviää Suomelta ja suomalaiselta hyvin helposti siinä, että palkkatasoa pystytään polkemaan vaikka tuolta Baltian maista tulevien työntekijöiden johdosta. Ja tämä on se iso asia, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota, jos me halutaan pitää kiinni suomalaisista työpaikoista jatkossa, mutta se onkin jo paljon vaikeampi pähkinä purtavaksi, kun olemme yhtä EU-perhettä. Mutta arvoisa puhemies, se mitä tulee tähän pakolaispolitiikkaan, niin kyllähän Suomi kantaa äärettömän suuren osuuden siitä jo tällä hetkellä, jos meillä on 1050 pakolaista vuosittain, joita me olemme nyt ottaneet, tai 750 sillä välillä, niin se on väestöön suhteutettuna on äärimmäisen suuri määrä. Ei tähän moni maa pysty tähän. Eli me teemme kyllä osuuttamme hyvin, ja perussuomalaiset eivät kuitenkaan tästä taloudellisessa tilanteessa halua tällaista humanitaarista pakolaispolitiikkaa jatkaa. Siinä mielessä me olisimme toivoneet, ja ehkä toivomme hallituksessakin hiukan niihin korjauksia ja tarkistuksia. Itse olen sitä mieltä, että hädässä olevia totta kai pitää auttaa, mutta samanaikaisesti on tunnustettava se, että emme me pysty maailman köyhyyttä poistamaan sillä, että me otamme tänne 1 000 tai 10 000 onnekasta Välimeren
ylittänyttä henkilöä ja sanomme, että nyt me olemme tehneet osuutemme. Jokainen meistä sanoo, että tässä on liian vähän tai tässä on liian paljon, oli se määrä mikä tahansa. Ruotsissa me näemme, mihin tämä on johtanut, tämä maahanmuuttopolitiikka, ja se ei kaikilta osin ole ikävä kyllä onnistunut. Kiitos. Edustaja Huhtasaari. Joo, arvoisa puhemies. Heinäluomalle tiedoksi, että perussuomalaiset haluavat tehdä toimivaa maahanmuuttopolitiikkaa ja järkevää maahanmuuttopolitiikkaa. Heinäluoma varmasti itsekin ymmärtää sen, että nyt tämä integraatio ei ole onnistunut toivotulla tavalla missään Euroopan maassa, ja siitä me olemme huolissaan ja olemme rohkeasti ottaneet siihen kantaa ja haluamme tässä olla mukana vaikuttamassa. Ja Osanille haluaisin tässä kysyä, että jos tarkoitat sitä, että perussuomalaiset ovat puhuneet maahanmuuttajien hajasijoittamisesta, jos tästä oli äsken kysymys, niin esimerkiksi Britanniassa ja Saksassa ja Itävallassahan on niin, että jos tulija ei mene sinne osoitettuun paikkaan, niin hän menettää osan sosiaalietuuksistaan. Ja kyllä tässä hajasijoittamistakin tulee keskustella, että olisiko se järkevä vaihtoehto. Oletko Osan sitä mieltä, että Britannia toimii tässä asiassa väärin? Kiitos. Huomauttaisin siitä, että täällä istuntosalissa on tapana, että teitittelemme toisiamme. Ja seuraava puheenvuoro edustaja Aalto. Arvoisa puhemies, kysyn edustaja Niikolta vielä sen asian varmistukseksi, kun sanoit, että humanitaarista maahanmuuttoa pitää kenties vähentää, koska ei ole rahaa kaikkeen. Tarkoittaako tämä sitä, että perussuomalaiset on myös vaihtanut linjansa siinä, että kehitysyhteistyömäärärahoja pitää lisätä tuntuvasti, jotta voidaan muun muassa auttaa ihmisiä siellä heidän kotimaissaan? Seuraava puheenvuoro edustaja Jana. Arvoisa puhemies, maahanmuuttopoliittisessa keskustelussa heitellään yleensä näitä one-linereita, heittoja, ja ne toistuu usein, ja välillä tulee semmoinen fiilis, että kukaan ei tiedä, pitääkö ne paikkaansa, ja välillä jotkut puolueet hokevat näitä asioita. Ja nyt äsken tuli edustaja Huhtasaarelta sellainen kommentti, että integraatio ei ole onnistunut, Suomi on saanut 2 maahanmuuttajataustasta kansanedustajaa tällä kaudella, se on todella kaunis asia, ja näin. Mä haluaisin itse tietää, että millä tavalla integraatio eli kotoutuminen ei ole onnistunut. Haluan ihan konkretiaa tähän, ja edustaja Niikolle vielä sen verran, että sanoit, että maailman köyhiä, kaikkia köyhiä ihmisiä ei voi auttaa, no se nyt pitää paikkaansa, mutta kyllä Suomen tulisi tehdä kaikkensa, että autetaan ihmisiä. Me ei voida katsoa sivusta, kun muut kärsii. Me sanotaan olevamme, EU sanoo olevansa arvoyhteisö, me kuulutaan tähän arvoyhteisöön. Arvoyhteisö on solidaarinen, ja kun me puhutaan siitä, että suomalaiset, Suomi kuuluu, että meillä on länsimainen arvo, länsimaiset arvot, länsimaisiin arvoihin kuuluu myös solidaarisuus, että peräänkuuluttaisin tavallaan näiden asioiden miettimistä vielä kerran. Kiitos. Ja keskustelu viimeinen puheenvuoro, edustaja Niikko. Kiitos, arvoisa puhemies. Edustaja Aalto peräänkuulutti perussuomalaisten kehitysapurahojen logiikkaa. Jos haluamme leikata huomattavasti maahanmuuttoa, niin miksi haluamme leikata myös sitten kehitysapujen määrärahojen määrää? Tätä varmaan tarkoititte tässä kysymyksessänne. No, tähän on hyvin helppo vastaus. Me kannatamme Kepan 107 miljoonan euron kehitysmäärärahan käyttöä, ja se lukee meidän varjobudjeteissamme, on lukenut monena vuotena, koska se on läpinäkyvää, tehokasta ja erittäin hyvää, kannattavaa suomalaista työtä, jolla me voimme lievittää hätää ja tuskaa. Sen lisäksi perussuomalaiset kannattaa varjobudjeteissa ja muissa myös tämmöistä kriisin hallintaan ja muihin tämmöiseen äkilliseen katastrofiin liittyvää apua. Ja me olemme inhimillisiä samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Me haluamme auttaa näitä ihmisiä. Se, mitä me emme halua taas sitten tehdä, niin esimerkiksi antaa vaikka Afganistanille, miten annettiin, muistaakseni noin 8 miljoonaa euroa tänäkin vuonna annetaan, ja viime vuonna annetaan rahaa automaattisesti, kahdenvälistä rahaa. Kahdenvälistä kehitysapurahaa, me annamme noin 300 miljoonaa muistaakseni vuodessa, ja hyvin suuri osa niistä rahoista valuu Kankkulan kaivoa. Afganistanissa pankit jäivät kiinni siellä, kun varastettiin 900 miljoonaa dollaria vuonna 2010
Siitä saatiin vain murto-osa takaisin, vaikka luvattiin tehdä kaikkensa siitä. Ja siitä huolimatta Suomi edelleen jatkaa tällaisten valtioiden niin kuin tukemista suoralla käteiskaupalla. Siellä on Palestiina, siellä on monta muuta maata, kun me tiedetään, mihin ne rahat on käytetty. Niin me haluamme tämmöisen holtittoman niin sanotun kehitysapurahan käytön lopettaa kokonaan. Ja sen sijaan haluamme kannustaa suomalaisia kehitysapujärjestöjä, jotka aidosti käyttävät sen rahan siihen, missä on tarkoitettu. Ja tällainen, jos me emme uskalla puuttua tällaiseen väärinkäytöksiin edes tässä eduskunnassa, niin se menettää kehitysaputyön uskottavuuden. Itse puolueen päämäärähän meillä on saada kehitysaputyö vapaaehtoiseksi. Tämä on kyllä se meidän pitkän linjan juttu, että se menisi vapaaehtoiseksi suurelta osin. Seuraavaksi edustaja Heinäluoma. Joo, arvoisa puhemies, kun olemme edustaja Zyskowiczin kanssa vaihtaneet paikkoja, niin täytyy nauttia nyt koko rahan edestä tästä mahdollisuudesta, että 4 vuoden tauon jälkeen pääsee puhumaan. Ja sen takia käytän vielä tähän loppukeskusteluun hetken aikaa. Ja kun tässä edustaja Niikko ja eräät muutkin perussuomalaisten edustajat on puhunut siitä, että mitä perussuomalaiset ajattelee tai tekee, niin oikeastaan siitähän nyt enää ei ole kysymys. Vaan että on sovittu hallitukselle yhteinen linja ja perussuomalaiset hallituspuolueena varmastikin puolustavat tätä hallituksen yhteistä linjaa. Ja tätä nyt julkistettua linjaa haluan tukea, antaa siitä tunnustuksen. Se on kohtuullisen järkevä linja, ei täydellinen, mutta kohtuullisen järkevä. Ja sen puolesta voi kyllä mainesanoja antaa sekä täällä että ulkomailla. Ja kiistatta tämä lopputulos, joka on julkistettu, niin on poistanut paljon sellaista huolta, joka on liittynyt juuri tämän hallituspohjan syntymiseen. Kun sitten edustaja Niikko sanoi nyt, että perussuomalaiset haluaa humanitaarista maahanmuuttoa vähentää, niin semmoista kohtaahan tässä julkistetussa tekstissä ei ollut. Eli te olette luvanneet jatkaa pakolaiskiintiöitä vähintään nykyisellä tasolla. Sitten on auki se, että onko se 750 vai onko se vähän toista tuhatta. Ja sekin varmaan selviää, kun päästään askel pidemmälle. Eli perusteeltaan tämä on menossa hyvään suuntaan ja minusta tämä osoittaa, että suomalainen tapa toimia myös hallituksen koostamisessa on oikea. Eli että kun ihmiset antaa kannatusta, niin sitten puolueelle annetaan mahdollisuus hallitusneuvottelujen kautta ja hallituksen osallistumisella vaikuttaa asioihin. Ja sitä kautta tämä yhteiskunta kehittyy ja myös muuttuu ja elää, mutta tärkeää on, että nyt siitä asiasta, että 10 vuotta on käyty valtaisaa vääntöä, niin näyttää siltä, että hallitus ja oppositio tulee olemaan hyvin lähellä toisiansa. Että ei ole suuria erimielisyyden aiheita. Edustaja Yanar. Arvoisa puhemies, edustaja Niikko puhui kehitysavusta ja en tiedä, mihin tiettyihin tapauksiin hän viittasi, mutta kehitysapua pitää jatkuvasti kehittää totta kai, mutta jos me halutaan, että valtiot, niin kuin, että köyhiä valtioita ja ihmisiä tuetaan, niin meidän on tehtävä sellaista kehityspolitiikkaa, joka hyödyttää näitä ihmisiä ja oikeudenmukainen kauppapolitiikka, hyvä kehityspolitiikka, nämä on asioita, johon tulisi kiinnittää huomiota. Mä en vaan ymmärrä tästä keskustelusta sitä, että miten vapaaehtoisuus muka takaa sen, että rahat menisivät automaattisesti oikeisiin paikkoihin. Eli tavallaan teidän kehitysehdotuksenne ei ole millään tavalla niin kuin ongelmia ratkaiseva. Ja sanoisin, että kannattaisi hieman konkreettisemmilla toimilla tulla tänne. Kiitos. Kiitos. Edustaja Aalto. Arvoisa puhemies, kaikkien etu on se, että kaikkiin väärinkäytöksiin ihan missä tahansa politiikan lohkalla aina puututaan. Ja jos tahotaan kehitysyhteistyöstä vaikuttavampaa, tuloksellisempaa, tämä vapaaehtoisuus johtaa siihen, että se pitkäjänteinen, systemaattinen työ kärsii, mennään kohti tämmöisiä projekteja, ja siinä se raha ei kohdennut parhaalla mahdollisella tavalla, ei kaikkein parhaita tuloksia saavuttavalla tavalla. Ja yksi, mikä on hyvä myös muistaa sitten vielä, että puhutaan vapaaehtoisuudesta, mitä muita politiikan lohkoja, puolustusvoimat kenties vapaaehtoisuuden perusteella rahoitettavaksi, mitä muita politiikan lohkoja. Ja se, että
tuommoinen 1 miljardi euro kehitysyhteistyöhön vapaaehtoisuudella. Vaikka tehtiin suuria tukikonsertteja, niin edes lasten sairaalle ei saatu sitä 30 miljoonaa euroa. Kuinka todennäköistä on, että saadaan tuommoinen 1 miljardi euroa kasaan kehitysyhteistyöhön, jos ei edes vaikka Cheekin kautta saada edes lastensairaalaan suurten tukikonserttien kauttakaan se tiettyä pientäkään summaa. Seuraavaksi edustaja Huhtasaari. Arvoisa puhemies, vastaisin edustaja Janarille, että kun kysyit siitä, että missä näkyy tämä humanitaarisen maahanmuuton integraation epäonnistuminen, niin se näkyy työttömyystilastoissa ja rikollisuustilastoissa ja haluaisin muistuttaa tässä ihan kaikkia, että Sveitsi onnistuu olemaan länsimaalaisten arvojen kannattaja, vaikka ei ota tällä hetkellä vastaan yhtään kiintiöpakolaista. Maailmassa on todella paljon pakolaisia ja se, että niitä otetaan, jotkut onnekkaat pääsevät, ei muuta maailman tilannetta. Jos me oikeasti haluaisimme tehdä paljon hyvää, niin samalla rahalla, kun otamme tänne kiintiöpakolaisen, niin auttaisimme paljon enemmän paikan päällä. Ja minä kannatan niitä vapaaehtoisia lahjoituksia ja rohkaisen tässä kaikkia edustajakin lahjoittamaan vapaaehtoisesti. Kiitos. Edustaja Niikko. Joo, kiitos puhemies puheenvuorosta taas. Ja edustaja Aalto, voisiko tämän kysymyksesi esittää? Tai esitit tämän kysymyksen, niin tämän minun vastauksen voisiko minä esittää se tällä tavalla, että Suomen valtion ydintehtävä on joku muu kuin kehitysaputyö, eikö totta? Suomen valtion ydintoiminta on maanpuolustus. Suomen valtion ydintoiminta on terveydenhuollosta ja koulutuksesta ja monesta muusta asiasta huolehtiminen niille, jotka ovat Suomen kansalaisia ennen kaikkea ja jotka Suomessa asuvat. Ja siinä tehdään sitten rajavetoja, kelle se kuuluu se taloudellinen hyvä, jota me jaamme täällä. Kehitysapuyhteistyö ei ole valtion ydintoimintaa. Se on meidän hyvän tahtoisuudesta me nousevaa toimintaa. Ja tällöin, kun puhutaan kehitysyhteistyömäärärahan käytöstä, jos meillä on 1100 miljoonaa euroa rahaa, joista vain 100 miljoonaa käytetään omien kehitysapujärjestöjen kautta, tämän Kepan kautta, niin me en ymmärrä sitä politiikkaa, että me 1000 miljoonaa heitetään silmät kiinni ja toivotaan, että YK:ssa tapahtuu hyviä asioita sen rahan kautta, vaikka tiedetään, että hallinto menee valtavaa määrä rahaa, tai sitten kahdenvälisissä valtioiden välisissä asioissa tapahtuu hyvää, kun pannaan silmät kiinni ja tungetaan rahaa. Me ollaan tehty vuosikymmenet näin. Ja nyt me ollaan haluttu muuttaa tätä kehitystä, että meidän on aidosti otettava vastuumme siitä, miten se raha käytetään. Tämä on se A ja O. Ja sen tähden me joudumme esittämään hyvinkin radikaalisia toimenpiteitä, koska niin sanotut vanhat puolet eivät ole kuulleet meidän ääntämme. Ja me olemme esittäneet, että tehdään sitten vapaaehtoisesti koko homma kerran, että haluaa muuttaa tätä linjaa. Ja mielestäni se on erinomainen vaihtoehto, että kerätkää sitten jostain vaikka Cheekin konsertista ne rahat sinne, jos se kerran linja ei muutu mihinkään. Mutta arvoisa puhemies, vielä edustaja Heinoluomalle siitä, että totta kai perussuomalaiset joutuvat hallituksessa ajamaan sitä yhteistä linjaa, oli sitten kysymys maahanmuutosta tai vaikka europolitiikasta. Mutta muistutan sen, että me emme ole vielä sopineet yhtään mitään. Yksityiskohdasta sovitaan aina tapauskohtaisesti. Suuret linjat on kyllä sovittu ja sen mukaan mennään, mutta ei se tarkoita sitä, että me olisimme muuttaneet mielipiteemme. Me ymmärrämme, että kompromisseja pitää politiikassa tehdä ja yksikään puolue ei saa kaikkea. Ja tämän me ymmärrämme. Kiitos. Edustaja Janar. Arvoisa puhemies, jälleen tuli kommentti, johon haluaisin puuttua. Edustaja Niikko sanoi, että rahat heitetään silmät kiinni jonnekin tonne. Tämä osoittaa todella suurta tietämättömyyttä. Meillä on todella monta kriteeriä, kun puhutaan kehitysyhteistyöstä. Rohkaisen tutustumaan niihin. Saatatte yllättymään, kuinka tarkkoja nuo kriteerit oikeasti ovat. Ja Suomen valtio tekee kaikkensa, että seurataan, että rahat päätyy ihan oikeisiin osoitteisiin. Mä haluan hieman empatiakykyä tässä salissa. Sitten perussuomalaisten puhe siitä, että ei haluta ottaa ihmisiä, mutta voidaan auttaa ihmisiä paikan päällä, se ei tietenkään se osoittautuu tässä salissakin sellaiseksi hieman hämäystaktiikaksi, kun väitätte, kun haluatte vapaaehtoista kehitysapua. Toivoisin vähän selkeämpää linjaa. Kiitos. Kiitos. Edustaja Aalto.
Arvoisa puhemies, tahdon vaan todeta vielä sen, että itse olen hyvin paljon toiminut muun muassa Kepan kanssa. Kun Kepan kanssa toimii, voitte pyytää edustaja Niikko vaikka hyvinkin yksityiskohtaisia evaluaatioraportteja ja tutustua siihen. Yrittäkääpä saada yksikin asiantuntija, joka tekee elämäntyötään, asiantuntijatyötä, todistamaan tuon väitteen, että suurin osa kehitysyhteistyörahoista heitetään tuonne taivaan tuuliin. Se ei yksinkertaisesti pidä paikkaa, se on ihan pölhöpopulismia. Ymmärrän sen, että tämmöistä pelottelua tehdään, mutta kun tutustuu asiaan, niin huomaa sen tosi tilanteen. Ja sanomme, että perussuomalaiset on myös hyvä muistaa se, että kun kaikki maailman valtiot tekevät osansa, me voimme yhdessä saada isoja asioita aikaan. Mä katsoin tilastoja taas. Vuonna 1990 äärimmäisen köyhiä maailmassa oli 40% maailman ihmisistä. Vuonna 2010 heitä oli enää 20%, vaikka maailman väestö on kasvanut merkittävästi. Jos yhä useampi valtio rupeaa vetäytymään yhteistä sitoutumista, niin kaikki romahtaa. Suomi ei yksin ole mikään maailman sosiaalitoimisto, mutta yhteistyössä. Se on vähän niin kuin kolehti kerätään kirkossa. Kaikki pistää oman kolikon sinne, oman maksukyvyn mukaan, ja sen kautta voidaan tehdä yhdessä jotain. Edustaja Ruoho. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Tuossa edustajille Aalto ja edustajille Janar haluaisin kertoa sen, että kun olen tuolla valtiotieteellisessä luen kehitysmaatutkimusta pääaineenani, ja nämä teidän toteamukseni siitä meidän suomalaisen kehitysyhteistyön arvioinnista tai siitä tuloksellisuudesta, niin ei ole todellakaan niin imartelevia nämä oikeat arvioinnit, mitä ollaan tehty siitä tuloksellisuudesta. Se on saanut hyvin paljon kritiikkiä, ja toki on onnistuneita projekteja ollut näin. Ja jos mietitään, että minkä takia Pariisin julistus 2005 ja Akran toimenpideohjelma on tehty nimenomaan, ja siinä on nimenomaan keskitytty siihen avun tehostamiseen, että tämä ei ole mikään suomalaisten, perussuomalaisten keksintö siitä, että yritetään saada se apu sinne, mihin se oikeasti kuuluu. Mä olen itse työskennellyt pakolaisleireillä, olen ollut Afrikassa töissä, kansainvälisissä kriisinhallintatehtävissä, ja olen nähnyt käytännössä niitä väärinkäytöksiä ja sitä, että kuka niitä, ne todelliset avun tarvitsijat, niin ne on monta kertaa niitä, mitkä eivät ole myöskään niillä pakolaisleireillä, joista tehdään näitä valintoja kiintiön pakolaisiksi esimerkiksi. Se on sattuman kauppaa, että mekin ollaan niin kuin identifioitu siitä, että suomalainen silloisena YK:n poliisikomentajana ollaan sattumoisin lähdetty ajamaan jonnekin kauas tiettymille paikoille ja nähdään siellä ihmisiä, jotka, että sielläkin käy niin sanottu vahvimman laki on olemassa. Ja valitettavasti nämä ei välttämättä ole niitä, mitä pääsee sitten turvaan länsimaihin. Kiitos, edustaja Niikko. No, arvoisa puhemies, edustaja Aalto, minäkin laitan mielellään kolikon kirkossa haaviin. Tiedän, että se raha menee hyvään tarkoitukseen, yleensä sillä on joku päämäärä. Mielelläni laitan ja teenkin sitä säännöllisesti. Mutta on aivan eri asia puhua siitä, että sä laitat kolikon Afganistanin hallinnon tilille tai Palestiinan hallinnon tilille, ja se on samalla tavalla läpinäkyvästi käytettävä raha kuin tämä kirkon kolehti. Ne on kaksi eri asiaa. Eroa on kuin yöllä ja päivällä. Se, mitä tulee tähän Kepaan, mitä äsken itsekin olen puhunut ja puolustanut hyvin paljon Kepaa, eli puhutaan näistä kehitysapujärjestöistä, jotka Suomessa toimivat, jotka saavat sen 107 miljoonaa noin vuodessa, niin Valtiontalouden tarkastusvirasto on antanut erittäin hyvät tunnustukset niille järjestöille, jotka siellä toimivat, kuten esimerkiksi FIDA International on saanut hyviä arvosanoja siitä, että se raha on tehokasta, se on läpinäkyvää ja se on kaikilla tavalla edistää suomalaisuutta, kun suomalaiset tekevät työtä ja se edistää rauhaa ja monta muuta asiaa. Mä kannatan, tällainen on erittäin hyvää politiikkaa, että me teemme suomalaisin voimin sen rahan kanavoinnin ja sen pääosan työstä, jos suinkin mahdollista, totta kai yhteistyössä niiden kohdemaiden kanssa. Mutta sitten kun mennään esimerkiksi tähän kehitysapuyhteistyöhön, vaikka sanotaan, että Euroopan unioni, joka käyttää 300 miljoonaa euroa joka vuosi, antaa suoraan rahaa Palestiinan hallinnolle, antaa rahaa sinne, pääasiassa se. Suomikin antaa sinne, muistaakseni, 8,6 miljoonaa vuodessa. Ja miten kävi, kun siellä oli viimeksi kriisi? Kävi ilmi, että he ovat käyttäneet satoja miljoonia niiden tunneleiden rakentamiseen sinne maalle. Kaikki betoni meni sinne, ei ne mennyt kouluihin, ei ne mennyt sairaaloihin, vaan ne meni Hamas-terroristijärjestön
hankkeisiin, joihin kansalaiset eivät päässeet vaikuttamaan. Ja tämä on se ydin. Me emme pysty antamaan sillä rahalla sitä apua, jota me haluaisimme niille itkeville äideille ja lapsille. Ja tätä me haluamme myös. Mekin haluamme perussuomalaisesti heitä auttaa. Mutta me emme halua antaa rahaa sinne, että se menee huitsin tuutti, jos näin voi sanoa. Seuraavaksi edustaja Aalto. Arvoisa puhemies. On hieno kuulla, että täällä on myös niin kuin akateemista tutkimusta, kehitysmaatutkimuksen tiimoilta. Itsekin olen kummalauden opinnot tehnyt Helsingin yliopistossa aiheesta. Ja hauskimpia kokemuksia, tämmöisiä, mitä on jäänyt mieleen, niin kehitysavun historia, mistä lähdettiin. Alun perin Suomihan vei ihan jotain Valtran traktoreita, vei vähän tuonne niin kuin Afrikan sarveen. Ja sitten unohdettiin, että hitsi viekö, että kukaan ei opeteta, miten se tankataan ja miten se huoletaan, ja nehän romuttu sinne. Tästä on me tultu aika pitkä matka nykytilanteeseen. Ja toki edelleenkin tehdään evaluointi ja raportit tehdään näistä asioista. Jatkuvasti seurataan hyvin tarkasti, miten euro menee perille. Ja kaikkiin epäkohtiin, kaikkiin tämmöisiin niin kuin havaittuihin ongelmiin kyllä puututaan. Ja samalla tapaa, kun on tultu eteenpäin sitä Valtra-ajoista, samalla tapaa tullaan menemään eteenpäin, myös ajassa eteenpäin. Ja kaikkiin puututaan, kaikkiin epäkohtiin. Mutta se esimerkiksi vaikkapa Suomessa. Jos suomalaista sosiaaliturvaa väärinkäytetään, onko se syy lakkauttaako Suomen sosiaaliturva? Jos kehitysyhteistyö ilmenee jotakin epäkohtia, onko se syy lakkauttaako kehitysyhteistyö? Ei ole. Se pitää pystyä korjaamaan ne epäkohdat ja mennä eteenpäin. Edustaja Janar. Arvoisa puhemies, todella hyvä puheenvuoro edustaja Aaltolta. Edustaja Ruoho puhu todellisista avun tarvitsijoista. Kun me mietitään vaikka pakolaisleirejä, hän viittasi pakolaisleireihin, niin siellä on todelliset avun tarvitsijat. Ja Suomi valitsee sieltä kiintiöpakolaisjärjestelmän kautta YK:n kanssa yhteistyössä ihmisiä, jotka aidosti tarvitsevat apua. Mutta toisaalta perussuomalaiset haluavat vähentää juuri näiden ihmisten Suomeen tuloa Et en tiedä, mikä siinä on perusteena, mutta sitten samalla yritetään puhua tässä avuntarvitsijoista. Et jälleen ristiriita, jälleen kommentti, joka herättää kysymysmerkkejä. Kiitos. Tämä keskustelu on päättynyt. Ensimmäinen käsittelyn yleiskeskustelu on päättynyt ja eduskunta hyväksyy hallituksen esitys 2/2015 sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Eduskunnan seuraava täysistunto on ensi tiistaina 26.5. kello 14. Tämä täysistunto on nyt päättynyt.